Hyvää iltaa. Täällä alkaa tervetuloa kaikki tämmöiseen meidän Hei kansalainen Collegium Talks-tilaisuuteen. Tämä on siis Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin ja Tiedekulman yhdessä järjestämä tilaisuus, jonka aiheena on kansalaisuus ja otsikkona Hei kansalainen. Ja näitä keskustelutilaisuuksia järjestetään nyt 5 peräkkäisenä maanantaina 6:30. Tällä kertaa aiheena on kansalaisuus ja globalisaatio ja ensi kerralla kansalaisuus ja vaikuttaminen ja niin edelleen. Tuolta Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin sivulta löytyy se tarkempi ohjelma. Ja nyt kun on vaalivuosi, niin tämän keskustelun teemana on kansalaisuus. Ja meidän on tarkoitus tutkia sitä, että millä lailla kansalaisuuden käsite on muuttunut ja murtunut ja pohtia, että onko se vielä riittävä meidän nykyaikaisessa nykymaailmassamme. Ja tänään meidän aiheena on kansalaisuus globaalissa maailmassa. Me pohditaan sitä, että onko kansalaisuus ihmisyyden mitta tai mitä voidaan tehdä tilanteessa, jossa meidän maailma toimii sillä oletuksella, että ihmiset on kaikki jonkun maan kansalaisia ja sitten kun niillä on kansalaisuuksia, niin siitä seuraa erilaisia oikeuksia ja mahdollisuuksia. Mutta sitten maailmassa on myös hyvin paljon ihmisiä, joiden kansalaisuus on problemaattinen. Joko heillä ei ole kansalaisuutta ollenkaan, tai he on pakolaisia, tai he on siirtolaisia, tai sitten heillä on niin kuin kaksoiskansalaisuus ja niin edelleen. On erilaisia tilanteita, joissa ne kansalaisuus ei oikein toteudu. Ja siitä meidän on tarkoitus tässä tänään vähän keskustella. Ja meillä on 2 keskustelijaa. Noora Dadu, näyttelijä, käsikirjoittaja ja varmaan tunnet ehkä parhaiten minun Palestiinani näytelmän tekijänä ja kirjoittajana, joka on tässä yksi tämmöinen hyvä horisontti. Ja toinen puhuja on Ari Hirvonen, oikeustieteen dosentti, lehtori ja itse asiassa ollut monissa muissakin tehtävissä tuossa oikeustieteen laitoksella. Ja ehkä mä kysyisin ihan ensi töikseni Nooralta, että kun sä teit tämän paljon huomiota saaneen, hirveän positiivista huomiota saaneen näytelmän Minun Palestiinani, niin mistä se näytelmä syntyi? Ja sitten kun sä teit sitä siinä tekoprosessin mukaan, niin saiko se sut näkemään sun identiteetin ja kansalaisuuden jotenkin uudella tavalla? Tapahtuiko siinä jotakin erityistä? Tiedätkö sä, että miten sun kansalaisuus määrittää identiteettiä tai päinvastoin? Joo. No ehkä ensin, että miten se syntyi tai miten näitä nyt varmaan kysymykset liittyy omalla kohdalla toisiinsa, että mä itse asiassa siinä esityksessä pitkälti käsittelin sitä, miten se esitys syntyi. Eli se esitys niin kun jossain mielessä käsitteli asioiden käsittelemistä näyttämön kautta ja poliittisuutta tai olemassaoloa niin kuin näyttämön kautta. Mutta se lähtökohta siihen esitykseen oli semmoinen oikeastaan koko elämän kestänyt niin kuin kysymystulva, joka liittyi Palestiinaan. Mun isä on Palestiinasta, palestiinalainen ja mä oon siis puoliksi palestiinalainen, mutta en puhu arabiaa enkä ole koskaan puhunut sitä ja olen siis kasvanut Kuusankoskella ja sitten me muuttanut tänne Helsinkiin. Mutta sitten tämä kaikki intifaadat ja miehitykset ja muut on ollut kuitenkin tosi iso osa elämää koko niin kuin lapsuudesta asti ja se on ehkä ollut se, niin kuin, no miehitys on ehkä ollut eniten niin kuin palestiinalaisuutta määrittävä tekijä ja sitten tietenkin kaikki uutiskuvat ja tämmöiset, mitä tänne tulee ja sitten ne lapselle saapuvat pikkurippeet, mitä niin kuin aikuisten maailmasta valuu, että mistä on kysymys. Niin sitten kaikki tämä, kun musta sitten tuli aikuinen, niin sitten tuli tarve selvittää tarkemmin, että mistä on kysymys. Ja myös aika iso halu ymmärtää sitä konfliktia paremmin ja ymmärtää, että mistä, no siis, että miksi siellä soditaan tai miksi on miehitys tai mistä se on kaikki lähtenyt ja varsinkin tämä, mistä se on lähtenyt kysymys
syntyi niin kuin punaiseksi langaksi. Ja sitä mä lähdin sitten, se oli monen vuoden työ, ja päädyin sitten oikeastaan sitä selvitellessäni aktivistiksi niin kuin useammaksi vuodeksi, ymmärrettyäni paremmin, mitä tarkoittaa sionismi, sionistinen liike ja minkälaiset historialliset tapahtumat on ollut taustalla jo ennen Israelin valtion perustamista ja mitä tapahtui vuonna 1967 ja sittemmin myöhemmin ja varsinkin sitten toisen intifadan jälkeen, VTC:n jälkeen ja näin poispäin. Niin sitten mä siinä näytelmän tarinassa käyn läpi erilaisia kamppailuja, yrittää ymmärtää ja yrittää saada ihmiset heräämään niin kuin asian äärelle ja näkemään sitä paremmin ja tarkemmin ja myös haastamaan sitä näkemystä, mitä tiedotusvälineissä levitetään. Ja sitten mä päädyin tekemään tämän esityksen, joka oikeastaan kertoo tämän kasvutarinan. Mutta se, että miten se sai mut muuttamaan identiteettiäni tai miten mun identiteetti muuttui, niin tokihan se muuttui, koska alkoi enemmän viettää aikaa asian äärellä. Ja jossain määrin mä koin, että musta tuli aktivoituessa niin kuin palestiinalaisempi kuin aikaisemmin, mutta toisaalta voisi sanoa, että musta tuli aktivistimpi. Että mun Palestiina-suhde on hyvin lähellä monelta osin ihan suomalaisten aktivistien Palestiina-suhdetta, ja meillä on jossain mielessä paljon enemmän yhteistä monien aktivistien tai asiasta erityisen kiinnostuneiden kanssa kuin monien suomalais-palestiinalaisten kanssa. Että jos se näytelmän tekeminen johtuisi siitä puolipalestiinalaisuudesta, niin sittenhän kaikki puolipalestiinalaiset tekisi Palestiinasta näytelmiä. Et siihen ehkä johti muut asiat. Just. Joo, mutta tällainen pikakelaus. Pikakelauksena, joo. Kiitos. Ari, sä olet kirjoittanut hirveän usein oikeudenmukaisemmasta turvapaikkapolitiikasta. Se on sellainen asia, mistä sä olet kirjoittanut sekä Suomessa että kansainvälisissä julkaisuissa myöskin. Miksi sä oot ruvennut reagoimaan voimakkaasti just tähän kysymykseen? Nouseeko tämä sun niin kun, tämmöisestä halusta puolustaa yleisiä ihmisoikeuksia vai nouseeko tämä sun halusta puolustaa Suomen oikeusvaltiota vai mistä ensisijaisesti? Ja oikeastaan voisit melkein sanoa, että mitkä ne on suomalaisen turvapaikkapolitiikan suurimmat ongelmat tällä hetkellä sun näkemyksessä mukaan? Siinä on aika pitkä lista ongelmia. Saa mutta valita. Tuossa viime vuonna nurkan takana oli lähes puoli vuotta turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten mielenosoitusleiri, jonka teemana otsikkona oli oikeus elää. Ja tämä on ehkä yksi vastaus jo sinällä, että miksi Suomessa 2017 pitää vaatia oikeutta elää, joka on keskeinen ihmisoikeus, jota ilman millään muilla ihmisoikeuksilla ei ole mitään merkitystä, minkä takia tätä on. Ja tämä liittyy siihen, että eilen, kun ensimmäisen maailmansodan päättymistä juhlittiin, Emmanuel Macron puhui hienoja sanoja eurooppalaisuudesta ja kuinka Eurooppa toisen maailmansodan jälkeen on tullut rauhan ja oikeudenmukaisuuden alueeksi kunnioittaa ihmisoikeuksia. Mutta ihmisoikeudet oikeastaan niitä koitellaan silloin, kun on ihmisiä, jotka todella niitä tarvitsevat. Pakolaisilla ei ole minkään valtion suojelua. He ovat valtiottomia, jotka pakenevat sotaa, väkivaltaa, terroria, vainoa ja ovat tavallaan siinä mielessä oikeudettomia. Ja silloin juuri ihmisoikeuksia pitäisi tulla heidän turvaksi Suomessa ja Euroopassa. Mutta mitä nyt on nähty tässä niin sanotun pakolaiskriisin aikana 2015 alkaen, ihmisoikeudet ovat epäonnistuneet Euroopassa. Eurooppa ei kunnioita ihmisoikeuksia, kun niitä vaadittaisiin kunnioitettavan. Ja tämä on yksi se, mikä tässä on ollut. Toinen kysymys on tämä suomalainen oikeusvaltio, se miten turvapaikanhakijoita kohdellaan, miten maahanmuuttovirasto jatkuvasti tekee ihmisoikeusvihamielisiä, jopa lainvastaisia päätöksiä soveltaessa ja tulkitessa ulkomaislakia, loukkaa ja rikkoo oikeusvaltion keskeisiä periaatteita. Turvapaikanhakijoilta evättiin muutama vuosi sitten oikeus maksuttomaan oikeusavustajaan siinä turvapaikkapuhuttelussa, joka
jättää nämä turvapaikanhakijat siis täysin avuttomaan asemaan, jollei heillä sitten ole jotain suomalaista avustajaa, ystävää tai sellaista henkilöä, ei saa sanoa tukihenkilöä, koska Migri heittää ulos silloin, sen pitää olla avustaja. Eli joka on, koska tämä turvapaikkapuhuttelu on ratkaiseva asiakirja, kun sit siitä mahdollisesti valitetaan hallinto-oikeuteen tai sitten korkeampaan hallinto-oikeuteen, sitä on vaikea mennä muuttamaan, mitä siinä on sanottu. Ja siellä on ollut Migrissä selviä isoja ongelmia tulkkauksessa, johdattelevissa kysymyksissä. Ei ole otettu huomioon niitä seikkoja, joita tämä hakija esittää tämän turvapaikkahakemuksensa puolesta. Vainoa, pelkoa on vähätelty. Kaikki tällaiset seikat, jossa olisi asiantunteva avustaja, näitä pystyttäisiin sitten näihin puuttumaan. Tämä on niin kuin räikeästi rikkoo oikeudenmukaista oikeudenkäyntiä, hyvää hallintoa. Eli oikeusvaltion perusteita, keskeisiä perusteita. Ja kun sä kysyit Suomesta, niin tämä ei ole lainausmerkeissä vain turvapaikanhakijoita koskeva kysymys, vaan se, että oikeusvaltioita murretaan, romutetaan, vesitetään tietystä kulmasta, niin se tulee jatkumaan. Ja tässä mielessä mä en näe, että on mitään vastakohtaisuutta tai ristiriitaa esimerkiksi suomalaisten syrjäytyneiden, marginalisoitujen, työttömien ja turvapaikanhakijoiden kanssa. Eli tässä, ja sitten tietenkin vielä näitä, mitä ongelmia on, että tämä lainsäädäntö on nykyhallitus toistuvasti määrätietoisesti kiristänyt tässä 3 vuoden aikana. Humanitaarinen suojeluperuste poistettiin, valitusaikoja on lyhennetty, perheen yhdistämistä on kiristetty ja se asenne on ollut tavallaan turvapaikkavihamielinen. Ja tähän liittyy se, että oikeastaan tämmöinen, että syylliseksi asetetaan vaikkapa joku äärioikeistolaiset nationalistit tai Unkarin Viktor Orban, niin oikeastaan tämä Suomen oikeistolainen liberaalidemokraattinen hallitus on ihan samaa politiikkaa ajaa kuin nämä nationalistiset äärioikeistot. Eli turha syyttää toisia siitä, koska tämä on mun mielestä ollut järkyttävää ja tämä nykyinen hallitushan on todella mun mielestä määrätietoisesti pyrkinyt ajamaan epäoikeudenmukaista turvapaikkapolitiikkaa ja hyvin tietoisesti, mikä tekee tästä kaikesta vielä karmaisevampaa. Kyllä vaan se siis ongelmion kirjo tai se syvyys on tuossa ihan kyllä valtaisa. Mitä sä ajattelet, mikä siellä on taustalla? Taustalla on ensinnäkin kyse on itse asiassa poliittisista ratkaisuista. Tietenkin voidaan lähteä niin kuin, tavallaan niin kuin mikrotasolla puhua, että kokoomuskeskusta on sinisten entisten perussuomalaisten, vai kuinka nämä nyt jääslää toisiansa, niin heidän ongelmasta, että he tavallaan painostavat, mutta tämä on minusta hirveän huono selitys, koska mä näen, että tässä on ihan koko niin kuin hallitus on, ja myös tietty käänne, mitä Euroopassakin on tapahtunut, että tällaiset liberaalidemokraatit, jotka ovat aikaisemmin puhuneet ja puhuvat edelleenkin suvaitsevaisuuden oikeudenmukaisuuden puolesta, vaikkapa Ruotsissa, niin ovat koko ajan tiukentaneet tätä politiikkaa. Ja tämä on se yleinen linja, minkä takia 2015, kun juhlitaan Eurooppaa rauhan alueena, niin miksi samaan aikaan Eurooppa oikeastaan sulkee rajoja ja oikeastaan pakottaa ihmisiä pysymään tai pakko palautetaan väkivalloin ihmisiä sellaisiin sodan oloihin. Eikö meidän pitäisi Euroopassa avata ovet? Tämä on minusta sellainen, että osittain tämä liittyy siihen, että Eurooppa oikeastaan on alkanut kääntyä enemmän sisäänpäin, samaten kuin Suomi sulkemaan rajoja. Ja sen sijaan, kun pitäisi, jos me todella otettaisiin vakavasti ajatus Euroopasta tästä rauhan alueena, niin Euroopan pitäisi avata kaikki rajansa kaikille pakolaisille, kaikille turvapaikanhakijoille. Se on minusta ainoa ratkaisu. Mutta tänä päivänä, jos sanoo näin, niin vastaus on, että sinä olet ihan hullu tai tämä on täysin mieletöntä. Mutta just tällaisen niin sanotun tolkun politiikan kautta ajetaan sitä, että oikeasti me ollaan ihan hyviä, me kunnioitetaan ihmisoikeuksia, me ajatellaan oikeudenmukaisuutta, mutta meidän täytyy pitää järki kädessä, meidän täytyy suojella omia rajoja, pitää huolta omista kansalaisista. Eli tässä tulee tällainen
vaikka niin kuin eilen juuri tämä Macron, kun puhui nationalismia vastaan, niin tässä on joku sellainen niin kuin uusi nationalismi Euroopassa, ja se ei ole vain niin kuin kansallisnationalismia, vaan myös koko Eurooppa sulkee Euroopan rajoja. Eli minusta se on sellainen suuri linja. Mutta sehän liittyy koko, siis Euroopan itsessä tähän niin kuin alkuperäiseen rakenteeseen, että siihen Eurooppa on alue, joka on samanaikaisesti perustettu rauhanprojektina ja tämmöisen yleisen inhimillisyyden nimissä, että se Euroopan kansalaisuus on ylikansallinen niin kuin jollakin tavalla. Mutta tällä hetkellä se on yhä enemmän kuitenkin kansallinen, siis se on kansalaisten ja kansojen Eurooppa tällä hetkellä, aina vaan voimakkaammin, ja se tuottaa just tämän ristiriidan, että Eurooppa ei tiedä, mitä tehdä omalle vieraanvaraisuuden periaatteelle. Ja tähän liittyy, mitä sä puhut Palestiinasta. Mm. Jos me ajatellaan, nyt sanotaan, että miksi Euroopan pitäisi ottaa vastuuta, mitä tapahtuu siellä. Jos katsotaan, mistä niin kuin tämä turvapaikanhakijoiden niin kuin ahdinko johtuu, mistä palestiinalaisten ahdinko johtuu, niin kyllähän siellä taustalla on länsimainen kolonialismi, imperialismi, ne päätökset, joita länsimaat ovat tehneet, ne sodat, jotka länsimaat ovat vieneet sitten näihin maihin, Irakiin ja Afganistaniin. Niin, ja Palestiinan kohdalla tietenkin holokausti ja koko eurooppalainen antisemitismi. Se on pitkä historia sillä, että, tai en usko, että Israelin valtiota olisi sellaisena sillä vauhdilla perustettu ilman toisen maailmansodan tapahtumia. Miten sä muuten, Noora, näet sen tällä hetkellä, mikä olisi oikea ratkaisu Palestiinan ja Israelin väliseen ongelmaan? Onko se kaksi identiteettiä, kaksi valtiota, ja mitä tapahtuu silloin ihmisille, jotka ei oikein sovi näihin identiteetteihin ja näihin valtioihin? Jos on vaikka, voidaan kuvitella palestiinalais-israelilainen perhe tai siirtolaiset, jotka tulee Afrikasta. Ja nyt ratkaisu Israel-Palestiina-konflikti. No niin. No, se on yksinkertaisesti, siis se ei ole yksinkertainen, mutta yksinkertaista siinä on se, että pitää olla ihmisarvo, samat ihmisoikeudet, samat kansalaisoikeudet kaikilla, sikäli kun on yksi maa, ja jos on kaksi maata, niin sitten ne maat määrittää itse omat lakinsa, mutta toi systeemi, mikä tällä hetkellä on käytännössä apartheid-systeemi, jossa on kolmen kerroksen tai neljän kerroksen väkeä Israelin sisällä, on täysin eriarvoisissa asemissa eri etnisyyksiin kuuluvat ihmiset, ja sitten tietenkin Länsiranta ja Gaza vielä erikseen, ja Golan alueena. Mutta siis se, että mä ajattelen itse, että paras ratkaisu on yksi valtio, simppelisti, joo, demokratia, sillä se ratkeaisi. Ei se ole helppoa, mutta ei se ole helppoa missään, ja tuossa tilanteessa niin vaihtoehto sille on se nykysysteemi, joka on loputon sorron kierre, jossa sukupolvesta toiseen ihmiset elää vailla kansalaisoikeuksia. Ei siinä ole mitään kestävää eikä mitään järkevää. Ja demokratiassa yhdessä valtiossa niin sitten pitäisi olla perustuslaki, rajat ja se joku tapa järjestää kaikille vähemmistöryhmille ja enemmistöryhmille oikeutensa. Mutta sehän perustuu äärimmäiseen rasismiin ja pelkoon myös se tämänhetkinen tilanne, että kansalaisilla ihmisillä ei ole luottamusta siihen, että se olisi mahdollista. Mun on helppo täältä Suomesta käsin sanoa, että se on mahdollista, mutta niin mä ajattelen. Niin ehkä siihen ei ole vaihtoehto, että sen pitäisi olla mahdollista. Että niin, mä en tiedä, mikä se vaihtoehto on, niin, että se ei olisi mahdollista. En mä haluaisi elää semmoisessa maailmassa, missä se ei ole mahdollista. Se on, voisi ehkä siirtyä vähän kysymykseen kansalaisuudesta ja identiteetistä, koska me ollaan siellä jo. Ja niin kuin suomalaisessa keskustelussa hirveän pitkälle sekoitetaan toisiinsa ajatus kansalaisuudesta ja ajatus identiteetistä. Ja on tämmöinen niin kuin oletus, että Suomen kansalaisen pitäisi olla tällainen Eloveena tyttö tai Eloveena poika, joka tykkää muumipeikoista ja marimekosta ja sen sellaisesta. Mutta kuitenkin kansalaisuuden käsitteessähän on riippumaton, se on täysin abstrakti, se on riippumaton kaikesta identiteettipiirteistä, sen pitäisi periaatteessa ainakin olla. Mä olen joskus kiinnittänyt, tai siis tuntunut oudolta se, että suomalaisessa julkisessa keskustelussa itse asiassa on aika helppo hyväksyä ajatus siitä, että on yhtäältä suomalaisia ja sitten on näitä ulkomaalaisia. Että se tavallaan ihmisarvo liittyy hirveän voimakkaasti siihen kansalaisuuteen ja lisäksi identiteetti. Mitä mieltä olette kansalaisuuden ideasta Suomessa tällä hetkellä? Onko se liian sidonnainen identiteetti? Voiko sitä? No ainakin mä koen, että niitä sanoja viljellään ihan turhaan niin kuin kielessä.
Siis että meillä esimerkiksi itse on yrittänyt viime aikoina lopettaa kokonaan semmoisen sanan kuin kantasuomalainen käyttämisen. Se on tosi erikoinen sana. Tai mitä se edes tarkoittaa ja mihin sitä tarvitaan, kantasuomalainen. Tai mä oon syntynyt Kuusankoskella ja puhun äidinkielenäni suomea, enkä muista koskaan ajatelleeni olevani niin kuin kansalaisuudeltani, edes kansallisuudeltani jotain muuta kuin suomalainen. Toki niin kuin identiteetiltäni jossain määrin myös palestinalainen, mutta se on pitkälti niin kuin jonkinlainen fabrikaat. Mä en koskaan asunut siellä, enkä tavallaan tunne siitä kulttuurista muuta kuin sen, mitä sieltä on niin kuin tänne mulle tuotu. Mutta sitten mä kuitenkin aikuisena tuun kutsutuksi keskusteluihin semmoisella otsikolla, että me haluttaisiin joku uusi suomalainen sinne, tai miltä tuntuu olla uusi suomalainen taiteilija Suomessa, ja sitten mä että mikä se on uusi, tai siis että milloin musta tuli uusi suomalainen, kun mä synnyin tänne. Ja uskon, että tosi monet kokee niin kuin samanlaista vastaavissa tilanteissa elävät ihmiset, sitä paitsi se koko, mä en tiedä kuka sitä Eloveena hommaa, sitä aina toistetaan tämmöisissäkin tilanteissa, mutta kuka oikeasti ajattelee niin? Ehkä joku ajattelee niin, mutta meillä on kuitenkin ihan mielettömän monikehonen, monitaustainen kansa, ja meillä on saamelaiset, jotka ei ole suomalaisia, vaan saamelaisia, mutta ne on Suomen kansalaisia, sikäli kun asuu Suomen alueella, ja saamelaiset unohdetaan meidän suomalaisuuskeskustelussa tai tämän maan nimenomaan kansalaiskeskustelussa tavallaan kokonaan. Se on vähän semmoinen, että siihen kohtaan tulee niin kuin tyhjä aukko, jotain, ei oikein tiedä mitä. Sitä tietoa on ihan hirveän vähän. Ja myös meidän tataarivähemmistöt on ollut täällä iän kaiken, ja Suomen romanit ja sitten myös niin kuin muualta tullut. Tai siis sitä on niin, enkä mä edes, tuntuu myös jotenkin hassulta tavallaan luetella. Nyt eletään semmoista aikaa, että kaikki eritellään niin kuin omiin pikkujoukkoihinsa. Mutta mä en muista, että mä olisin kasvanut semmoisessa niin kuin ajattelussa. Tavallaan mä koen, että suhteessa identiteettiin ollaan menty viime vuosina ihan hirveästi taaksepäin. Että vielä 15 vuotta sitten, 20 vuotta sitten oli aika helppo olla suomalainen vähän millä tahansa taustalla. Ja nyt yhtäkkiä joutuu niin kuin puolustelemaan tai jotenkin selittelemään suomalaisuuttaan. Se on aika kummallista. Niin, tässähän on vähän tämän tyyppistä terminologiaa, niin kuin myös niin kuin hyvät ihmisetkin käyttää, että erotellaan kantasuomalaiset ja sitten tavallaan suhtaudutaan jotenkin kauhean myönteisesti, ylimyönteisesti tällaisiin, että esimerkiksi puhutaan toisen sukupolven tai ensimmäisen sukupolven maahanmuuttajista, ja tämä on minusta yhtä ongelmallista. Tässä toi Palermon pormestari viime vuonna, Leo-Lukka Orlando, sanoi, että Palermoon saapuvia turvapaikanhakijoita hän ei kutsu pakolaisiksi, vaan palermolaisiksi, koska jokaisella on, jokaisen ihmisoikeus on valita oma kotipaikkansa, ja siinä tavallaan tulee just tämä kansalaisuus, että tämä kansalaisuuden ja identiteetti, jos me halutaan pitää siitä kansalaisuudesta kiinni, niin, niin kuin tavallaan ne yhtymät pitäis oikeastaan niin kuin hajottaa, että identiteetti on ihan eri asia kuin kansalaisuus, joka on sitten juridinen, oikeudellinen käsite, johon sit liittyy tiettyjä oikeuksia ja velvollisuuksia. Identiteetti on jotain muuta, ja joku kansallisuus on ainoastaan yksi pieni osa sitä identiteettiä. Ihmisillä on kymmeniä erilaisista asioista tulevia identiteettejä, mihin heidän toimintansa ja elämänsä liittyy. Mä ajattelen itse, että aikoinaan niin kuin 80-luvun Suomessa kasvaneena, joka oli Suomessa oli silloin oikeastaan koko ajan tämmöinen lonkeron välinen ilma kuin nyt, niin sanottu kekkosaikana. Ja oikeastaan minulla ei ole mitään, minulla on se, että minä halusin kaikki irti siitä kaikesta suomalaisuudesta. Ja silloin oli se, että me matkustettiin Interrailille, oltiin jatkuvasti muualla, ja mun identiteetti tuli jotenkin niin kuin eurooppalaisista kaupungeista, joka oli minulle paljon läheisempää kuin sitten se Suomi tai suomalaisuus, mitä ihmettä se sitten lieneekään. Tämä on yksi sellainen osa niin kuin näitä identiteettejä. Ja ylipäätänsä niin kuin koko tämä identiteettipolitiikka on minusta hirvittävän ongelmallista. Eli mä näkisin, että nämä pitäisi irrottaa toisistaan.
näkee, että politiikka aina universalistista, eikä mihinkään partikulaarisiin identiteetteihin sidottua. Ja myös tämä sitten tulee seuraava kysymys, että kansalaisuus. Että Immanuel Kant, saksalainen filosofi, aikoinaan puhui nimenomaan tässä ikuiseen rauhaan teoksessaan siitä maailman kansalaisuudesta ja siitä, että kaikilla ihmisillä on vierailuoikeus mihin tahansa maahan. Siitä on sen 200-300 vuotta, niin arkaili vähän, että tämä vierailuoikeus oli silloin ainoastaan oikeus käydä siinä maassa, mutta tänä päivänä kantaa voitaisiin ymmärtää, että tämän Palermon pormestari ajoin, että tämä maailmankansaluus ja vierailuoikeus tarkoittaa, että ihmisillä on oikeus valita asuinpaikkansa. Mun mielestä tämä on semmoinen iso kysymys, että mutta se sanotaan mahdottomaksi, että maailma on jaettu kansallisvaltioihin, mikä ei ole mikään loppujen lopuksi mikään kauhean vanha ilmiö. Yhtä hyvin me voidaan ajatella sitä kansalaisuutta maailmankansalaisuutena. Meillähän nyt me ollaan jo Euroopan kansalaisia. Ja mikä se identiteetti on silloin? Ja silloin mä voin sanoa, että mä oon Euroopan kansalainen, että mulla on se identiteetti, jos se on oikeudenmukaisuus ja rauha, tasa-arvo. Siis siinä Kantin vieraanvaraisuuden laissa, jossa sanotaan, että jokaisella ihmisellä on oikeus vierailla Kyllä. toisessa maassa, niin siinä on vielä sellainen lisäys, että ilman, että häntä kohdellaan vihamielisesti. Ja se vihamielisyyspykälä on siinä tärkeä, että se on asia, mikä nykyään, siis Etienne Balibar-niminen filosofi nosti sen hiljattain esiin, että Eurooppa on lakannut kohtelemasta vieraanvaraisesti rannoillensa tulevia pakolaisia, mitä ne nyt Kyllä. ovatkaan, edes silloin, kun ne tulee väliaikaisesti. Niin, Euroopassa on niin kuin pitkä traditio muihin maihin vierailusta ja niiden haltuunottamisesta, mutta ei sitten niinkään siitä, että tänne päin tullaan. Mutta tuosta identiteettipolitiikasta mun tekee mieli pohtia sitä vähän, kun se on, itsekin ajattelen, että se on ongelmallinen systeemi, just tämä, mikä se oli se hieno sana, partikularismi, niin versus universaalit asiat. Nyt mulla on kaksi uutta sanaa, mutta mä ajattelen, että vähemmistöryhmille se identiteettipolitiikka on ollut ihan hirvittävän niin kuin tarpeellinen keino tulla näkyväksi. Ja sitten on miettinyt sitä, että mikä olisi yhtä tehokas tai edes millään lailla tehokas keino saada niin kuin pienempien ryhmien, niin kuin itse itsensä tunnistavien ryhmien ääni ja niin kuin tilanne näkyväksi. Jos mä mietin vaikka Suomessa vaikka ruskeat tytöt tai sitten koko queer-liike Jenkeissä ja prideit ja kaikki, nehän on identiteettipolitiikkaa, niin yhtäältä mä ajattelen, että se on todella ymmärrettävää ja todella niin kuin hienoa, että semmoinen järjestäytymismahdollisuus ja näkyväksi tekemisen mahdollisuus on. Toisaalta mä ajattelen, että se on vaarallista ja hankalaa ja haitallista, jos siitä tulee pysyvä tila. Että mietin enemmänkin itse, että tarvittaisiin enemmän keskustelua niin kuin identiteettipolitiikasta tai tuommoisista niin kuin identifioitumisryhmistä niin kuin väliaikaisina tiloina. Ja miten sitä niin kuin pystyttäisiin määrittelemään, että me halutaan olla olemassa tasan tähän asti eikä yhtään pidemmälle. Että, ja tietyllä tapaa melkein jokaisen aktivistisen liikkeen haavehan on tulla tarpeettomaksi. Mutta sitten ne kestää satoja vuosia ja lopulta niistä tulee niinku ihmisten elämiä ja niiden jälkeläisten elämiä. Mutta en mä tiedä siis, mitä sä ajattelet tästä. Niin, tämä on musta hirveän hankala ja iso kysymys. Et on ihan selkeästi voi tuomita tällaisen nationalistisen identiteettipolitiikan, joka on ulossulkevaa, syrjivää, eriarvoistavaa, rasistista, muukalaisvihamielisyyttä. Siinä on tavallaan kaikki ne syyt. Mä en löydä yhtään syytä, miksi sitä pitäisi millään lailla puolustaa. Mutta sitten tullaan tähän edistykselliseen radikaali-identiteettipolitiikkaan, jossa esimerkiksi sitä vaaditaan. Mutta tietenkin siinäkin on se, että mitkä on ne vaatimukset. Mulla on sen kanssa tiettyjä just ongelmia. Mä näen, että se, jos ajatellaan kansalaisoikeutta, mustien kansalaisoikeusliikettä Afrikassa tai Afrikan ANCT ja mustien liikettä, kaikki tämä apartheidin vastaisuus, niin
tämä on poliittisesti tärkeä tämä tietty identiteetti, politiikka, väline ja keino sitten sen sortavan järjestelmän kumoamiseksi tai niiden muutosten aikaansaamiseksi. Mutta sitten, niin kuin säkin sanoit, niin siinä identiteettipolitiikassa on myös sitten tietyt ongelmat, jos tavallaan aletaan niin kuin pirstoa politiikkaa identiteettien pohjalta tapahtuvaksi politiikaksi, jolloin se ei ole enää politiikkaa, vaan jonkinlaisten partikulaaristen asemien ja intressien puolustamista. Ja mä näen tässä tavallaan, että se on myös radikaali identiteettipolitiikka voi muuttua helposti myös ulossulkevaksi sen identiteetin vahvistamiseksi. Ja miten niin kuin tavallaan onhan sitten toisaalta voidaan sanoa, että monessa myös tällaisessa vähemmistöliikkeessä on se universaali vaatimus kaikkien yhdenvertaisuudesta, kaikkien tasa-arvosta, riippumatta mikä se identiteetti on, jossa jo tullaan sitten sitä kautta tiettyyn universaaliin vaatimukseen. Mutta minusta tämä jännite on niinku kauhean hankala ja mä olisin tietenkin varovainen, mä suhtaudun kriittisesti identiteettipolitiikkaan, mutta mä olisin hirveän varovainen, että lähtee, että minä nyt tästä Helsingin yliopistossa oleva tulisin tuomitsemaan. Niin varsinkaan kun sä et tarvi minkään sortin. Niin mä en ole niin. Mä olen tavallaan siinä mielessä, että mun on helppo, niin kuin tietty joidenkin ranskalaisten filosofia, puhua universalismista, koska universalismihan on merkinnyt yleensä länsimaista valkoista miestä. Ja tässä mielessä silloin, että onko se, että kun mä puhun puolusta universalismia ja identiteettipolitiikkaa niin kuin suhteen, niin mä puolustan niin kuin omaa sitä traditiota ja historiaa. Ja tämä on semmoinen hirveän, mä näkisin ehkä siinä, että, sitä, että se toisaalta niin kuin, siinä on sitä jännitettä ja toisaalta se jännite on ehkä hyvä, joka tavallaan pakottaa esimerkiksi niin kuin sitä poliittista argumentaatiota miettiä koko ajan sitä omaa asemaa kummallakin puolelle, että ei ehkä ei niin kuin pidäkään nähdä niin kauhean selkeää jalkoista. Meillä on toisaalta tämmöinen niin kuin universalisti, toisaalta tällaiset identiteettipolitiikan edustajat, vaan kyse on niin kuin tavallaan ehkä kahdesta myös strategiasta. Niin, mäkin näen ne strategioina. Parhaassa tapauksessahan ne yhdistyy ja löytyy. No tavallaan just se, että pystyy näkemään sen missä kohdassa sitä tarvitaan ja missä kohti taas on fiksumpaa suunnata suoraan kohti sitä, mitä tavoittelee. Et jos mä vaikka haluan tasa-arvoa rodullistettuna naisena, vaikka suhtaudun tähän rodullistettu sanaan, niin kuin vähän sillä lailla, en käytä sitä paljoakaan, mutta se on jossain mielessä kuvaava. Niin kannattaako mun suunnata niin kuin viettämään lähinnä aikaani muiden rodullistettujen naisten kanssa? Vai kannattaako mun suunnata niin kuin aktiivisiin verkostoihin, jossa toimitaan niin kuin kaikenlaisista taustoista tulevien ihmisten kanssa niin kuin jotenkin yhteisten päämäärien eteen? Ehkä itse tällä hetkellä mä toimin molemmilla tavoilla. Niin voisi ehkä ajatella niinkin, että identiteetti on hyvä politiikan tekemisen keino, mutta huono instituutio. Ja sitä pitäisi välttää ikään kuin, niin, siis kansallisvaltiohan on määritelmän mukaan sellainen identiteetti-instituutio niin, silloin, kun se kehiteltiin. Ihmiselämä on niin lyhyt, niin, että se ei tulla se identiteettipolitiikka valmiiksi ennen kuin on viettänyt sen pikku hetken täällä. Et ehkä sitä ajattelee itse. Joo. Se toinen kysymys, joka liittyy itse asiassa tähän, koko tähän samaan tematiikkaan, kansalaisuuteen ja sen rajoihin, on kysymys siirtolaisuudesta. Ja musta on jotenkin omituista itse asiassa ajatella sitä, että aikoinaan käytettiin sanaa siirtolainen ja siirtolaisia lähti Suomestakin ja siirtolaisia tuli Suomeen ja se oli jotenkin, ne oli vähän samantapaisia kohtaloita tässä mielessä. Mutta nykyään puhutaan ulkomaalaisista maahanmuuttajista, pakolaisista, turvapaikanhakijoista ja niin edelleen, se on jotenkin paljon tarkemmin jaoteltua se siirtolaisuuden käsite, ehkä ajatus siirtolaisuudesta, ja sitten siinä on tullut sellainen niin kuin surullinen häivä. Ikään kuin siirtolaisuus olisi aina pakolaisuutta, tai ikään kuin se olisi aina jotenkin hädänalaisuutta. Mutta siirtolaisuus voi myös olla positiivista. Et voi olla ihmisiä, jotka lähtee, koska ne on kyllästyneet olemaan siinä, missä ne ovat, koska ne haluaa löytää jonkun toisen maailman, koska ne on elintasopakolaisia. Mä en tiedä, minkä takia se olisi paha asia.
Mä ajattelen, niin kun jopa mun omassa taustassani on ihmisiä, jotka on lähteneet aikoinaan siirtolaisiksi vaikka minne ympäri maailmaa, Amerikkaan, Australiaan ja niin edelleen. Ja kaikki niistä ajatteli, että olemme ehkä köyhiä, mutta me ollaan myös oman elämämme sankareita ja se on tosi kivaa lähteä valloittamaan maailmaa niin kun omassa elämässä. Ja mä mietin, että missä vaiheessa siirtolaisuudesta on tullut tämmöinen surullinen asia ja ongelma. Kun mä jotenkin ajattelin, että alun perin se oli seikkailu jotakin haluttavaa. Niin, jos ajatellaan, että tuli jo siitä, kuinka eurooppalaiset lähti muihin maihin, niin tämä Yhdysvaltoja siinä mielessä, mitä me ymmärrettäisiin, olisi ilman siirtolaisuutta siltä pohjalta. Toki siitä hinnan maksoi sitten nämä alkuperäisasukkaat, jotka sitten ajettiin reservaatteihin ja nyt me sitten enemmän sitten vankiloihin. Et tässä mielessä tämä siirtolaisuus on aina ollut välttämätön, tai me voidaan ajatella Eurooppaa ilman siirtolaisuutta tai kansainvaelluksia, jossa kaikki on sotkeutunut. Et se oikeastaan on ihan itse asiassa, niin kuin mä sanon vähän, nämä valtioiden väliset rajat on loppujen lopuksi aika uusi ilmiö, että ihmiset on liikkuneet ja on ollut erilaisia heimoja, klaaneja, yhteisöjä, kaupunkivaltioita, erilaisia järjestelyjä. Nyt nämä rajat on niin kuin paalutettu hirveän tiukasti kansallisvaltioiden rajoiksi ja just niin kuin sä mainitsit vaikkapa tämä, kun keskustellaan vaikka pakolaisuudesta, niin juuri puhutaan jostain elintasopakolaisuudesta, joka ei ole mikään muu termi kuin halveksiva termi. Ihmiset muuttaa työn perässä, jos ihmiset muuttaa Suomessa, jos Kuusamossa ei töitä, niin ihmiset muuttaa Ouluun tai Helsinkiin. Ei me helsinkiläiset sanota niitä elintasopakolaisiksi, miksi se tulee sen takia, että ne tulee tänne töihin. Että tämä sama ajatus pitäisi hyväksyä ympäri maailmaa, että minkä takia ihmiset eivät voi mennä työn tai opiskelun tai rakkauden tai minkä muun tahansa asian kanssa sinne, minne he haluavat. Että minkä takia tämä on niin kuin paalutettu niin ehdottomasti. Ja minusta tämä on se isompi kysymys se, niin kuin globaalista maailmanjärjestyksestä. Mikä meillä on nämä rajat, jotka näyttää tulevan entistä tiukemmiksi? Mutta mä niin kuin näen, että siirtolaisuus on ilman muuta positiivinen ilmiö. Muuten me käperrytään, että kaikki niin kuin käpertyisi jonnekin pieniin omiin nurkkiinsa. Ei Suomeakaan olisi ilman siirtolaisuutta. Aivan niin. Tuntuuko siltä, että se on niin kuin siirtolaisuuden muuttuminen miinussanaksi niin liittyy siihen, että kansalaisuus muuttuu jotenkin aina vaan, tai liittyy jotenkin toisiinsa, että kansalaisuuden käsite muuttuu tärkeämmäksi samalla kuin siirtolaisuuden käsite muuttuu? No ainakin sitä kansalaisuuden ideaa ja varsinkin ehkä sitä identiteettipuolta, niin musta lietsotaan niiden uhkakuvien niin kuin avulla, että siihen liitetään ajatuksia siitä, että ne tulee ja sitten meitä ei enää ole tai jotenkin ikään kuin kaikki olennaisesti muuttuisi tai että valtio tai kieli tai kulttuuri, no ensinnäkin, että kulttuuri on joku muuttumaton juttu, kun eihän se ole missään muuttumaton asia, niin se on ihan, vaikka mä en, no sen yhdenkin pikkupuolueen, niiden kulttuurijulistus, niin siellähän ei ollut suomalaista kulttuuria edes niin kuin noin 30-luvun jälkeen mainittuna. Heillä on niin kuin Sibelius, ja että mitä täällä on sitten tehty tässä viimeiset 80 vuotta. Ja muutenkin, että se on ihan hämmentävä ajatus kulttuurista, joka ei muutu koko ajan. Se muuttuu ketä tahansa täällä oli. Ja sitten taas mä ehkä ajattelen, että on aikamoista epävarmuutta ja haurautta kuvitella, että kieli tai ja ihan jo perustuslait ja muut, että ne jotenkin vois vaan heilahtaa pois paikoiltaan, kun tulee uusia asukkaita, jotka kantaa erilaisia traditioita. Oma kokemus on ehkä, se ei ole tilastollinen tai en tiedä onko se edes faktaa, mutta se perustuu omaan niin kuin pieneen puolimaahanmuuttajayhteisössä niin kuin kasvamiseen, että ihmiset aika suvereenisti assimiloituu sinne, missä ne nyt sattuu olemaan ja haluaa kuulua yhteisöön siellä, missä ne on. Ja toivottavasti ja onneksi säilyttää isoja osia niistä kulttuureista, mistä ne on tullut ja mitä ne haluaa sieltä säilyttää. Tuo on se nyt hirvittävä tragedia, vaikka munkin henkilökohtainen tragedia, että mä en ole oppinut arabiaa. Että mulla ei ole puolikasta niin kuin omaa
omaa sukuaan taustalle. Tietenkin siinä on ollut taustalla se, että silloin kannustettiin niin kuin jättämään ne vanhat ne taustat, jotta ihmiset tulee suomalaisiksi, ja se on kaikki tätä näin. Et nykyään onneksi enemmän kannustetaan siihen ja vähän enemmän luotetaan, että pystytään elämään monena. Mutta en mä tiedä, pelkoa mä ajattelen. Nyt Noora, just musta kanssa hirveän tärkeä on tämä pelon kysymys, mitä ehkä ei tarpeeksi mietitä, paljon se vaikuttaa. Ja jos me nyt ajatellaan, että me ollaan yliopiston tilossa, globalisaatio, digitalisaatio, nämä on yliopistolaisille kaikille hienoja sanoja, Helsingin yliopisto kanssa juhlii näitä, mutta nämähän oikeasti myös on ympäri maailmaa aiheuttaa ihmisille ahdistusta ja pelkoa, ei tiedetä mitä on. Ja kyllä on sellaista tiettyä epävarmuutta, ihmiset, ja silloin tämä vanha kansallisuusaatetta kaivataan, ja tietty nationalismi on ex-reaktio siihen maailmantilanteeseen. Musta tässä ei myöskään pidä ehkä väheksyä niitä, vaikkapa minkä Hillary Clinton teki USA-vaaleissa, että väheksytään niitä äänestäjiä, jotka sitten meneekin äänestää jotain Trumpia, joka puhuu heinää, mutta että se, että sitä käytetään hyväksi, sitä omasta pelkoa, sitä omasta tilanteesta, epävarmuutta, sitten luodaan niin kuin uhkakuvia, ja silloin tulee juuri se rakenne, että tavallaan valitaan ne toinen heikko, jota lyödään, jota alistetaan, joka, että onhan tämä niin kuin lopuksi, eihän tämä, niin kuin just mä sanoin, pakolaiskriisi lainausmerkeissä, koska tämä ei ole mikään ongelma Euroopalle. Eurooppa pystyy aivan hyvin ottamaan vastaan. Siis paljon isompi kriisi on Afganistanin leirit, tilanne Palestiinassa, ne leirit Pakistanissa. Siis siellähän on miljoonia ihmisiä. Tänne Eurooppaan tulee murtoonsa. Meillä on tilaa Euroopassa, meillä on rahaa Euroopassa. Tämä ei ole mikään kriisi Euroopalle edes silloin vuonna 2015. Mutta luodaan niinku tällaisia uhkakuvia, että me hukutaan pakolaisia, tänne tulee niinku epämääräisiä islamisteja, puolet niistä on jotain potentiaalisia terroristeja tai jotain muuta. Ja tämän tyyppi koko ajan rakennetaan näitä, ja sitten tämä jonkinlainen nationalismi antaa sellaisen tietyn niinku turvapesäkkeen. Ja oikeastaan se, että mä luulen, että monet ihmiset, jotka on niinku maahanmuuttovastaisia, niin ne lähtökohta, että en mä ole nyt rasisti, mutta. Ja silloin tämä pelko oikeastaan on jossain muualla, ja nämä syyt on tavallaan vähän niin kuin syvemmällä kuin pelkästään sillä rationaalisella järjen tasolla. Että siellä on se tietty epävarmuus, jolle tämä niin kuin toisten leimaaminen ja oman tällaisen nationalistisen identiteetin, tavallaan sitä kautta annetaan jonkinlaista turvaa siihen epävarmuuteen. Mutta minusta se pelko on yksi tällaisia niin kuin tämän hetken yksi pahimpia niin kuin voimia politiikassa. Mä joskus mietin, että onko se pelko sellainen, joka on ihmisissä oikea, tai siis itsessään ja heidän omassa kokemuksessaan oikeasti niin voimakas, vai missä määrin se on tämmöinen demagogisen politikoinnin tuote, johon on helppo tarttua, koska on helppo tarttua aina heikompaan, niin kuin sanoit. Miltä teistä tuntuu? Meillä on nyt tulossa Suomen vaalivuosi, eurovaalitkin on tulossa. Onko mitään toivoa? Onko tällä populismilla, joko me on nähty sen pääkohta, vai meneekö tämä vielä niin kuin pidemmälle? Mä on pakko sanoa tässä, että niin kuin mä sanoin, niin onko tämmöinen liberaalidemokraattia vaihtoehto nationalistipopulismille? Mun mielestä kummatkin Euroopassa on edustanut ihan samanlaista suhtautumista pakolaisiin ja turvapaikkapolitiikkaan. Toki on pieniä eroja ja näin, mutta mulla on jotenkin hirveän pessimistinen kuva, ikävä kyllä, että mikään ei muutu, vaikka meillä hallitus muuttuisi, että edelleen vedetään tällaista tiukkaa, enemmän ehkä aletaan puhumaan hallitusta maahanmuutosta kuin tiukasta maahanmuutosta, että käytetään pehmeämpää kieltä, mutta tämä on esimerkiksi Ruotsissa, eihän Ruotsihan niin kuin yhtäkkiä, Ruotsihan on ollut Euroopassa oikeastaan se mallimaa, joka on pitänyt avoimena rajoja hätää kärsiville. Ja yhtäkkiä Ruotsi ilmoitti, että nyt riittää, että mekin suljetaan ovia. Ja tässä mielessä niin kuin mikä ero on sitten, vaikka tämä kuulostaa ehkä provokatiiviselta ja kärjistykseltä sanoa, että Sipilä ja Orbanin välillä on vaan hiuksen hieno ero, mutta näin se saattaa olla, ikävä kyllä. Toivon, että ei ole. Aika tiukkaa.
Mä tykkään tuosta tiukkuudesta. Mä en tiedä. Mä tavallaan ajattelen, että aina on toivoa, mutta samaan aikaan kun näkee, mitä maailmassa tapahtuu ja maahanmuuttovirrat ei ole vähenemään päin, niin mä en näe mitään kauhean nopeita muutoksia tässä nyt lähitulevaisuudessa, mutta tietenkin eihän se estä tekemästä niin kuin pitkäjänteisesti töitä niiden asioiden eteen, mihin uskoo. Ehkä sitten joskus, mutta tietenkin ilmastonmuutos on nyt niin kuin suurimpia liikkeelle panevia voimia ja se ei ole hidastumaan päin just tällä hetkellä. Ja niin. Mutta mitä vaan, niin en tiedä. Katsotaan. Niin. Ja siis just tuohon ilmastonmuutokseen niin liittyy myös tämä pakolaisuus. Niin, nimenomaan. Eli tämä niin Geneva pakolaissopimus niin 5.1 tehtiin sen maailmansotien kokemuksen pohjalta ja siinähän ennen kaikkea keskitytään vainoon erilaisten alkuperän pohjalta, toissijainen suojelu, aseellisia selkkauksia. Tällä hetkellä ei ole tavallaan tunnisteta tätä ilmastopakolaisuutta. Eli, ja tämä on varmaan yksi sellainen iso kysymys, josta pitäisi niin kuin pohtia, koska se ikävä kyllä tulee olemaan yksi sellainen iso ilmiö. Ja se saattaa oikeastaan olla niin kuin jättimäinen ilmiö verrattuna näihin. Ja sitten tietenkin varmaan siinä vaiheessa, kun Hollanti on veden alla, niin Eurooppa herää. Eihän me nyt hollantilaisten voida antaa hukkua, nehän on hyviä eurooppalaisia. Kyllä, mutta toistaiseksi siitä on kärsinyt eniten niin ihmiset, joilla ei ole millään tavalla sormensa kyllä pelissä siinä lämpenemisessä, tai juurikaan niin ainakaan. Ja siis just tämä, jos me ajatellaan nyt Brasilian tilannetta, tämä uusi fasistinen presidentti, joka oikeastaan on siellä niin kuin tuhoamassa sademetsät ja ajamassa ne viimeisetkin alkuperäiskansat. Niin mitä tämä tulee aiheuttaa ilmastolle ja mitä tämä tapahtuu näille alkuperäiskansoille, niin tämä on aika niin pelottavaa. Ehkä mä esitän vielä tässä semmoisen viimeisen ison vaikean kysymyksen, ja se on spekulaatio. Koska nyt me on käyty läpi aika monia sellaisia asioita, joissa näkee, että mitä ongelmia liittyy tähän kansalaisuuden ajatukseen, että se aiheuttaa monenlaisille ihmisille monenlaista kärsimystä tai epäoikeudenmukaisia tilanteita tai hämäräperäistä politiikkaa. Ja niin kuin se kysymys, ja tämä on spekulatiivinen kysymys, mä palaan vähän tässä siihen, miten sanoit sitä Palermon pormestarista, on se kysymys, että onko kansalaisuuden käsite vähitellen muuttunut ikään kuin haitaksi ja esteeksi ihmisoikeuksien toteutumiselle ja jopa onnelliselle elämälle. Että nämä tämmöiset hankalat tilanteet, pitäisikö ne ajatella niin kuin jotenkin muuten kuin marginaalisena poikkeuksena, ja pitäisikö ajatella paremminkin valuvikana siinä kansalaisuuden ajatuksessa itsessään. Et voisiko tehdä niin, mitä tapahtuisi, jos me tehtäisiin niin kuin maan pakolaisuudesta normaalin ihmisyyden mitta? Tai jos me ajateltaisiin, että poliittiset oikeudet ei kuulu kansalaiselle tai sille, joka on syntynyt jossakin, vaan pelkästään sille, joka asuu jossakin. Että kansalaisen tai poliittiset oikeudet olisivat jotenkin perustavanlaatuisella tavalla vain asumisperustaisia. Tai voisiko mennä vielä pidemmälle, niin kuin Bali Barius ehdotti, että ihmisyys ylipäänsä, niin sitä pitäisi ajatella niin kuin vaeltamisena, harhailemisena maan piirissä, eksyskelemisenä ja jonkunlaisena juurettomuutena ehkä mieluummin. Tai juurettomuus on ikävä sana, koska se kuulostaa siltä, että joku poloinen on menettänyt juurensa. Mutta ajatella, että tämmöinen niin kuin ajelehtiminen olisi sellainen ihmisyyden perustila. Kuulostaisiko se hyvältä vai paremminkin yleiseltä katastrofilta? Kauniita sanoja ainakin, ajelehtimiset ja haahuilut. Tavallaan siinä on jotain houkuttelevaa siinä asukkuuden ajatuksessa. Ja eikö ole niin, että Suomessa kunnallisvaaleissa esimerkiksi saa äänestää, vaikka ei olisi kansalainen? No. Että siinä tavallaan jossain määrin pienemmässä mittakaavassa se toteutuu, mutta ei koske paperittomia tietenkään, vaan mut muuten. Niin ehkä mä itse ajattelen, että vaikka tuommoinen totaaliratkaisu olisi ajatuksena houkutteleva, että voitaisiin kerralla pyyhkäistä kaikki huonosti toimivat systeemit pois ja laittaa uusi kaunis tilalle, niin ehkä ajattelen, että jos niitä nykyisiä termejä voitaisiin niin kuin pöllyttää tai enemmän panostaa siihen, että ihmisillä olisi samat oikeudet ja ihan
totisesti niin kuin maailmanlaajuisesti, mutta ainakin nyt Euroopan mittakaavassa, missä mekin voidaan vaikuttaa, niin työskennellä sen eteen, että meille ei tulisi näitä ihmisryhmiä, jotka putoaa systeemien ulkopuolelle ja joilla ei ole valtaa omaan elämäänsä tai oman niin kuin elämänpiirinsä elämään. Ja kyllä mä niin kuin hyvänä varoittavana esimerkkinä suosittelen ketä tahansa lukemaan, jos ette ole jo lukenut, niin tuosta vaikka just Israelin uudesta kansalaisuuslaista. Se on aika kovaa kamaa, aika hurjaa kamaa, ja puhutaan kuitenkin valtiosta, joka identifioituu ikään kuin demokratiaksi ja jotenkin läntiseen maailmaan, ja jota USA ja Eurooppa myös hyvin avokätisesti tukee ja kannustaa, niin siinä on hyvää vertailukohtaa musta tähän meidänkin maailmaan, meidän tilanteeseen. Niin, eräällä lailla meillähän on jo sellaisia maailmankansalaisia, niin, jotka vaeltaa esimerkiksi jalkapalloille, huippujalkapalloille, että eihän niin heillä ole rajoja. Tai yritysjohtajat lentää maasta toiseen, tai konsultit. Miksei tätä oikeutta, mikä näillä on, niin suoda kaikille ihmisille, että ihmiset voisi niin kuin vaeltaa, liikkua maasta toiseen. Et kyllä mä niin kuin lähden aika pitkälle näkisin tietyn vapaan liikkuvuuden, tällaisen ehdottoman vieraanvaraisuuden niin sellaisiksi, vaikka ne, nyt joku sanoo, että ne on mahdottomia, mutta jos ei vaadi mahdotonta, niin silloin puhutaan pelkästään siitä olemassa olevan järjestyksen niin kuin sen tukemisesta ja turvaamisesta. Eli meidän pitää kyetä miettimään myös niitä mahdollisuuksia, tai mitkä tuomitaan mahdottomiksi tänä päivänä, miten ne mahdottomuudet muutetaan mahdollisuuksiksi. Ja se on niin kuin myös politiikkaa, jota pitää tehdä, ja tavallaan aitoa politiikkaa, radikaali emansipatorista politiikkaa, miten niin kuin sitä itse näkisin. Että kyllä minulla on se tietty ajatus maailmankansalaisuudesta, mutta samaan aikaan niin kuin, kaikessa niin kuin tällaisessa kauhean globalisaatiossa ja kaikessa niin kuin tällaisessa myös totalisoivassa ajattelussa, mitä siihen saattaa liittyä, on vaaransa. Ja eräällä lailla minä niin kuin pitäisin jonkinlaista asuinpaikkaoikeuksista tai jonkinlaista asuinpaikkakansalaisuudesta, jotka nimenomaan sit kytkeytyisi tiettyihin poliittisiin oikeuksiin. Mutta kaikista tärkeintä, mikä tahansa se järjestys on, niin minusta pitää lähteä tasa-arvosta. Et mä melkein näkisin, että tasa-arvo on paljon oleellisempi kuin demokratia tänä päivänä. Tässä oli suuri avaus seuraaviin asioihin. Mä melkein olen sitä mieltä, että me voitaisiin välillä antaa vähän sen puheenvuoroa myös salille. Täällä on ehkäkin hyviä kysymyksiä puhujille. Onko tämä herättänyt kommentteja, näkemyksiä? Täällä on mikrofoni varmaan jossakin saatavilla tuolla. Joo. Siellä on Hyvä. Kuuluuko tämä? Ja kuuluu. Eli nyt olet puhunut paljon sitä niin kuin siirtolaisista ja maahanmuutosta ja niin poispäin ja kansalaisuudesta, jotka kaikki liittyvät siihen tavallaan käsiteetön valtio, jolla on siis rajat, tai EU, jolla on rajat. Mutta mä mielellään kuulisin, että mitä te ajattelette siitä, että sellainen ajatus, niin kuin koe tai leiki, jos nyt ei olisi niitä valtion rajoja, mutta siitä tulee joku muu raja, koska voisi olla vaikka iso porukka, joka keksi joko identiteetti niin kuin työkaluna ja halusi esimerkiksi asua täällä Helsingin keskustassa ja on sitä mieltä, että tämmöinen tiedekulma on ihan turhaa, että hän saisi tosi hyvin niin kuin toissa 100 kivoja yksiöitä. Ja niin kuin sanotaan vaikkapa, että jokerifanit yhdistävät liikeeksi, että halutaan valota niin kuin keskustaan. Eli pitääkö siitä olla niin kuin tämä kaupunki joku raja tai kuka määrä, niin kuin missä ihmiset voivat asua, edes niin kuin fyysisesti? Haluatte sitten? No, tässä on niin kuin se, että tämä on niin kuin sellainen kysymys, mikä itselle on noussut. Mä en ole koskaan ollut mikään valtion ihannoija, mutta musta on tullut enemmän. Ajattelen sitä, että jos me sanotaan, että poistetaan valtiot, niin ketkä sitten maailmaa ohjaa? Valtiot
alkaa olla tai edes yksittäisvaltiot, vaan EU tai valtioliitot, jotka pystyy jollain lailla säätelemään jotain globaalia kapitalismia ja finanssimarkkinoita. Et jos me ajatellaan, että tehdään just tämä maailmanvaltio, että meillä olisi kiva, ihana ajatus, mutta jos se pyörii sitten täysin joidenkin markkinavoimien ehdolla, niin tämä on minusta hirveä vaara. Ja siinä mielessä jotenkin tunnu kiusalliselta, niin kuin sanoin, että valtiossa on jotain hyvää, mutta silti mä näen, että tietynlaiset tarvitaan tietynlaisia kollektiivisen organisoinnin ja kollektiivisia instituutioita, oikeudellisia, poliittisia, hallinnollisia, jotka tavallaan toimii jonkin tyyppisen demokratian pohjalta, joille lähtökohtana on tasa-arvo, eikä se, että ihmisessä tehdään hyödykkeitä jotka perustuu kvartaalitalouteen ja niihin laskelmiin. Et mikä se malli on, mikä on niinku tavallaan sen valtion ja tällaisen globaalin finanssikapitalismin johtaman maailman välillä erona, niin se on musta semmoinen iso kysymys. Eli me oikeastaan pitäisi kokonaan ehkä miettiä uudelleen sitä kollektiivista, institutionaalista organisoitumista. Kanthan, joka on siis kosmopolitismin isä modernilla ajalla, niin sillä oli kaksi ajatusta. Jossakin vaiheessa se ajatteli, että pitäisi olla maailmanvaltio, ja sitten jossain toisessa vaiheessa se ajatteli, että pitäisi olla valtioliitto. Että tarkoituksena tässä toisessa vaiheessa oli se, että valtiot kyllä säilyy, ja niiden välit sitten on ne, mitkä on, että milloin paremmat ja milloin huonommat. Mutta tämän lisäksi, tämän, niin kuin tavallaan valtioliiton lisäksi, pitäisi olla tämmöinen universaali vieraanvaraisuus ja maailmankansalaisuus. Että ne ei tavallaan sen tapauksessa niin kuin sulkenut toisiaan pois. Molemmat oli mahdollista. Et mä luulen kans, että meidän maailma ei niin kuin hallitsematta pysy pystyssä. Mutta se, että ketkä saa osallistua siihen hallitsemiseen tai ketkä katsotaan, että ne on niin kuin olennaisia osia sitä hallitsemista, niin nehän ei välttämättä tarvitse olla kansalaiset, vaan ne voi olla niin kuin vaan yksinkertaisesti asukkaat. Niin mä luulen, että ne valtion rajat ei olisi niin suuri ongelma, jos ihmiset saisi liikkua vapaasti. Koska silloin se yhtäältä ne rajat pitää yllä sitä, että on joku systeemi, koska asiat pitää jollain tavalla hoitaa. Ja jos niitä ei hoideta yhdessä ja järjestelmällisesti, niin sitten ne hoidetaan sekavasti. Ja se päättää kuka on vahvin, sattuu ja kellä on eniten rahaa. Tietysti niinhän se nyt menee vähän muutenkin, mutta jos ajattelee vaikka kolttasaamelaisten tilannetta ja historiaa, jotka on pakko siirretty, osa porukasta pakko siirrettiin nykyisen Venäjän puolelta Suomen puolelle, ja se on ollut niin kuin suuri trauma ja vahingoittanut hirveästi muutenkin jo niin kuin heikoilla olevaa pientä joukkoa, niin jos heillä olisi mahdollisuus asua niin kuin niillä alkuperäisillä mailla, jotka osittain menee myös Venäjän puolelle. Ja saamelaisethan on jännä esimerkki, just kun se on Suomen, Venäjän, Norjan, Ruotsin niin kuin alueella ja kuitenkin sillä on jossain määrin yhtenäinen joukko, vaikka onkin kolmea eri kieltä ja sikäli niin kuin eri kulttuureja, mutta mutta heidän osalla vaikka se, että saisi asua siellä, missä haluaa, niin sehän olisi mitä niin kuin mahtavin systeemi. Ja sitten mietin myös sitä, että mitä se tuottaa, se keinotekoisen rajan ja niin kuin ankaran rajan systeemi niin kuin ihmiskulttuureille, kun ihmiset kuitenkin on yleensä luonnostaan niin kuin lähempänä niitä, keiden lähellä ne on. Ja sitten kun sulla on niin kuin vaikka rajakaupungit on mielenkiintoisia, että millä tavalla ihan jo siis biologisesta niin kuin näkökulmasta ihmisten bakteerikanta on niin kuin lähempänä rajalla niitä lähellä olevia venäläisiä kuin vaikka sitten 400 kilsan päässä olevia suomalaisia. Me ollaan niin kuin biologisesti lähempänä niitä, ketkä on lähellä, niin siinä mielessä koko rajan ajatus on niin kuin tavallaan järjetön, että paljon kuvaavampi on joku suo tai joku tämmöinen mössö suhteessa siihen, miten me oikeasti eletään. Mutta ehkä jos saisi liikkua minne haluaa, niin se ei olisi niin suuri stressi. Sitten se toimisi jollain lailla. Mm.
Nykyään monesti, jos raja on joku vesistö, niin kuin nyt esimerkiksi tämä Välimeri, niin se nähdään sellaisena erottavana ja erottavana asiana, että tämän yli ei mennä, tästä on kielletty ylittää. Mutta on ollut myöskin aika, jolloin nähtiin, että tämmöinen raja-alue on nimenomaan se paikka, jossa kuljetaan. Et antiikin kreikkalaiset olivat niitä, jotka matkustelivat sitä merta pitkin koko ajan. Ja siis ehkä se meri oli tavallaan raja, että kreikkalaisen saaren ympärillä on meri ja sitten se rajaa sen siihen paikalle, mutta siinä juuri missä on raja, niin on mahdollisuus ja on mahdollisuus lähteä jonnekin muualle ja lähteä seikkailemaan. Niin siis Pohjois-Suomessa Ruotsin ja Suomen tai Ruotsin ja Norjan välinen rajahan on ollut perinteisesti avoin, jossa ihmiset on jatkuvassa vuorovaikutuksessa toistensa kanssa, että se raja, niin kuin säkin sanoit, että tämmöiset rajakaupungit, raja saattaa yhdistää eikä erottaa, jos me ymmärretään raja toisin, positiivisempana ilmiönä. Tai sitten jos me ajatellaan skoltta saamelaisia, eihän ne ymmärrä rajoja. Tavallaan se alue, se maa on jotain, että nämä rajat on vaan joidenkin valtioiden sinne piirtämiä, mutta ei ole tavallaan merkitystä. Ei porotkaan ymmärrä rajoja, eikä sudet. Niin, no sitten jossakin vaiheessa pannaan ymmärtämään, halusi tai ei. Näinhän se menee. Tää, oliko yleisöllä muita kysymyksiä siellä? Kiitos. No, yksi asia, mitä tässä aikaisemmin jo sivuttiin, oli se Geneven pakolaissopimus ja sen käsitys vainosta. Ja sitä mä olen yrittänyt jotenkin, mä opiskelen oikeuksessa tuossa, olen ollut arinkin kursseilla taanoin istunut, niin mä olen yrittänyt jotenkin hahmottaa, että miten voi olla, että toisen maailmansodan jälkeen niin kun rykästiin niin paljon ihmisoikeussopimuksia ja ne saatiin aikaan. Ja sitten nyt me ei enää, nyt me ei enää tuolla päästä siihen samaan tilanteeseen, että ainoastaan niitä oikeuksia heikennetään jatkuvasti. Mutta jos nyt kuitenkin kuviteltaisiin sellainen tilanne, että me voitaisiin ikään kuin edes mielessämme miettiä, että mitkä olisivat ne sopimukset tänään, jotka turvaisivat täysimääräisesti pakolaisten tai ylipäänsä ihmisten oikeudet. Koska jos ajattelee vaikka Migrin käytäntöä tällä hetkellä, niin niidenhän suurin ase ikään kuin on se, jos nyt näin voi sanoa, on se, että ne sopimukset, mitkä turvaa pakolaisten oikeudet, on niin käsittämättömällä tavalla vanhentunut, että ne ei vastaa enää tämän päivän olosuhteita, jos ajattelee, minkälaisia konflikteja maailmassa on, tai ilmastonmuutosta ja näin poispäin, niin kuin puhuttiin näin. Niin mitkä olisi ikään kuin ne sopimusmekanismit, tai minkälaisia ne voisi olla, jotta ne oikeasti turvaisi tämän päivän liikkuvien, harhailevien ihmisten oikeuksia? Olisiko jonkinlaista ajatusta tästä? Jos voi unohtaa poliittiset realiteetit, mitkä varmaan on nyt sen takana, että tällaisia ei oikeasti lähivuosina tulla solmimaan. Niin, minusta sinä toit just aika tärkeän pointin, että jos ajatellaan toisen maailmansodan jälkeistä sitä ilmapiiriä, poliittista ilmapiiriä, tahtoa, niin silloinhan luotiin aivan valtavasti, että oikeastaan niin kuin tietty semmoinen ihmisoikeus- ja pakolaispolitiikka lähtee liikkeelle sieltä. Ja silloin oli musta ollaan niin kuin menty taaksepäin eikä eteenpäin näissä kysymyksissä. Et jos niin kuin kehutaan, että Eurooppa sit on ollut 50 vuotta rauhan alue ja mitä niin kuin juhlittiin tosiaan eilen, mistä mä oon jo sanonut, niin silloin voisi ajatella, että me oltaisiin ihan jossain muualla näiden pakolaissopimusten kanssa. Meillä olisi Geneve 5.0, jossa turvattaisiin aivan toisella tasolla pakolaisten oikeudet. Ja todella ei vaan niin, että pakolaisilla on myös ihmisoikeudet, vaan myös olisi mekanismit, joilla estetään se, että pakolaisilla on nytkin ihmisoikeudet, mutta ne on myös riistetty Suomessa ja Euroopassa erilaisin käytännöin pakolaiset, ja luotaisiin mekanismit, jotka varmistaisivat, että ihmisoikeudet ei jää lakikirjojen pykäliksi, vaan ne on todellisia käytännössä toteutuvia oikeuksia ja mekanismit. Mä näkisin, että mitkä olisivat ne mekanismit niiden
toteuttamiseksi perustetaan joka valtion Eurooppaa pakolaisten ihmisoikeustuomioistuimia tai jotain muuta, jotka tietenkin onhan meillä ihmisoikeustuomioistuimia, mutta se on niin hidas, eikä se sit, ei ole mitään enää väliä, kun joku on karkotettu Afganistaniin, pakkopalautettu ja sitten tulee joskus ihmisoikeustuomioistuimen päätös, että tämä valtio on langettava tuomio, että Suomi rikkoi pakkopalautussäännöstöjä. Ja silloin sitten enää niin kuin kyseisen henkilön kannalta mitään merkitystä. Eli mitkä olisi tämän tyyppisiä mekanismeja? Se ikä kyllä EU:ssahan on tällä hetkellä se iso koko EU:n tämä pakolaisoikeuden uudistushanke, mutta sehän takkuilee, kun Puola Unkari pistää vastaan. Ja siellä ei oikeastaan ole sit mitään sen kummempaa uutta tulossa, että oikeastaan ne vanhat direktiivit kirjoitetaan asetuksiksi, jolloin ne tulee suoraan valtion sisäiseksi. Sit, no, siinä on se, että Sipilät ei pääse sit vetelemään ihan omia juttuja lainsäädännön suhteen tai ketä siellä Sipilän sijaan sitten tuleekaan. Tämä on niinku semmoinen, että ikävä kyllä niinku tän, mä en näe, että kauhean isoa muutosta on EU-tasolla tulossa. Mutta toki mun mielestä yksi ratkaisu on, että avataan rajat. EU:sta tehdään liittovaltio, Puola ja Unkari heitetään pois. Avataan rajat. Ja luodaan niin kuin tämmöistä EU:sta niin kuin pakolla. Et antiikin Atenaa kutsuttiin aikoinaan, ja Atenan tragedioissa kehuttiin. Atenalaiset oli ylpeitä siitä, että toisin kuin muut kreikkalaiset kaupunkivaltiot, niin me otamme pakolaisia, meillä on rajat auki. Ja Atenaa kutsuttiin pakolaisten kaupungiksi. Että jos jonain päivänä EU:ta kutsuttaisiin tällaiseksi, niin, mutta miten se käytännössä toteutetaan? Musta se yksi on, että pitää vaatia mahdottomia. No se on hyvä lähtökohta, mutta tavallaan musta se myös kyse on se, että vaikka me pidettäisiin EU:ta ja pidettäisiin kansallisvaltioita, niin kyse on myös niistä rajoista, että rajojen poistaminen on ehkä helpompaa kuin, tai rajojen avaaminen. Poistaminen tehdään huokosia niistä rajoista, jotka on nykyään enemmän alkaa olla militarisoituja vyöhykkeitä. Jos me katsotaan, niin kuin mitä on niin kuin tuolla Balkanin alueella, niin ne on muuttunut sotilasalueiksi. Tämä on se trendi, se, että miten niin kuin muuttaa sitä rajaa ja tehdä siitä sellainen, että muutkin kuin liikemiehet, yliopistotutkijat ja jalkapalloilijat pystyy niin kuin matkustamaan ympäri maailmaa vapaasti. Ja tietenkin pääoma matkustaa koko ajan vapaasti ympäri maailmaa. Mulla on semmoinen hämärä muistikuva, nyt mä en osaa faktana sanoa, mutta muistelen jostakin lukeneeni, että on joku järjestö tai jotain tutkijoita, jotka ovat tutkineet asioita, ja tulee siihen tulokseen, että jos nämä niin kuin, mikä se on nimeltään se asiakirja, jonka nojalla saa tulla maahan, siis maahan, viisumit ja tämmöiset matkustusasiakirjat poistettaisiin esimerkiksi Suomen ja Afrikan välillä, niin se, paitsi että se olisi inhimillisesti miellyttävää, niin se olisi jopa taloudellisesti edullista, siis monista syistä, koska sitä voitaisiin poistaa niin suuri byrokratia, mutta sitten myöskin kaikenlaisten laskelmien perusteella se olisi ollut taloudellisesti hyvä juttu, mutta mä en nyt osaa tästä sen enempää sanoa muuta kuin, että muistan kuulleen. Niin, koska niin, ainakin siitä oli jossain vaiheessa puhetta, että jos ihmiset sais lentää, niin nehän käyttäisi siis, vaikka tietysti nyt lentomatkailu on ikävä, mutta tai mennä jollain laillisilla paateilla, niin ne joutuisi käyttää moninkertaisesti pienemmän määrän rahaa siihen matkaan kuin mitä ihmissalakuljettajille maksettavat hillot on. Se on siis sukujen omaisuuksia. Ihmiset myy koko omaisuutensa ja lähettää yhden matkaan. Se on ihan mieletöntä. Ja sitten kun niin. Ne tulee Tanskaan, niin Tanskassa takavarikoidaan vielä yli 10 000 Tanskan kruunu oleva varallisuus, joka niin kuin kertoo, että Tanskaa on aina kanssa pidetty liberaalina, kivana maana. Mutta esimerkiksi tämä Tanskan lainsäädäntö on ihan, sehän on rasistista, tämän niin. Tyyppinen lainsäädäntö. Tai just me ajatellaan sitä Välimertä, kun se ikävä kyllä, että se ei ole vaan se erottava raja, vaan sehän on hauta. Ja se on aika karmea miten siitä iloisesta Välimerestä on tullut hyvin synkkä paikka sen myötä, joka tulee pysymään hautana. Mutta kyllä mä mietin sitä, että mitä keinoja on
globaalilla maailmalla vähentää niitä syitä lähtemiseen, sikäli kun ihmiset ei halua lähteä. Et onhan tietenkin on just elintasopakolaisia, vaikka sen sanoo ilman arvomääritelmää, jolloin oletetaan, että ihminen haluaa lähteä, koska se haluaa jotain jännittävää ja uutta ja enemmän rahaa ja muuta, mutta sitten on suurin osa on kuitenkin hädässä olevia ihmisiä, jotka ei haluaisi lähteä, jos niillä ei olisi sitä sotatilannetta tai katastrofia, että mitä keinoja maailmalla olisi muuttaa niitä olosuhteita. Se on vähän isompi kysymys, mutta tavallaan nyt me puhutaan niinku seurausten hallinnasta niin. Tietyllä tapaa, kun me, vaikka mä ajattelen, että se on tosi kaunis ja hieno ajatus, että ihmiset sais tulla, koska kumpi me asetetaan niinku arvojärjestyksessä ensimmäiseksi, ihmisarvo ja elämä vai jotkut kulttuuriset piirit, niin en mä niinku ymmärrä sen asian kauhean pitkällistä niinku pohdiskelua. Niin, ja jos ajatellaan niin. EU:ta, niin EU:ssahan ei ole rajoja, sisäisiä niin. rajoja. Eihän täällä ole tullut mikään katastrofi, kun ihmiset voi ilman paperia matkustaa maasta toiseen. Onhan meille tullut Brexit. Meillä on tullut Brexit, mutta kuitenkaan se ei ole mikään ollut ongelma. Että tavallaan jos, ja tämähän on sitä niin kuin tämä taloudellinen eriarvoisuus maailmassa, joka aiheuttaa myös sitten sodat ja tietenkin ketkä on. Yleensä Irakin ja Afganistanin tilanne, eihän ne ole pelkästään Irakin ja Afganistanin sisäisiä asioita, vaan siellä on Neuvostoliitto, sitten USA liittoutuneet ollut aiheuttamassa sitä tilannetta, tai mikä Syyrian tilanne tällä hetkellä on, niin kaikki nämä on, näähän on, mutta yksi semmoinen iso on taloudellinen eriarvoisuus maailmassa, joka on varmaan se yksi niin kuin keskeisiä ongelmia. Ja taloudellinen eriarvoisuus ja sitten sodat molemmat ja sitten ympäristökysymys, ne tulee olemaan kaikki kolme. Pitäisi ratkaista, jotta ongelmasta päästäisiin, jos näin voi sanoa, ihmiset kulkisivat vapaasti. Mutta minusta yksi kiinnostava lisätosiasia tuossa on myöskin se, että suurin osa maailman pakolaisistahan ei suinkaan ole Euroopassa tai Amerikassa, vaan Afrikassa on hyvin paljon pakolaisia, jotka tulee naapurimaasta johonkin toiseen maahan, jossa ihmisistä pidetään siinä määrin huolta, kun on mahdollista. Tai sitten ei pidetä. Suuria pakolaisleirejä löytyy myös esimerkiksi Keniasta tai ympäri Afrikkaa monesta paikasta. Se on kai niin kuin hirveä tilanne, että näistä pakolaisleiristä on tullut pysyviä asuinpaikkoja monille. Että siellä on, niin kuin alkaa olla toisen sukupolven pakolaisleirillä asuvia ihmisiä, ja siis eihän se ole mikään ihmisarvoisen elämän mitta. Ja tämä on semmoinen jättimäinen. Tässä mä mielin just sanoa myös sitä, että Eurooppalla on pakolaiskriisi, että Eurooppahan ei tehnyt juuri mitään. Vastaan niin kuin aika murto-osan siitä pakolaisista, jotka on niin kuin köyhissä maissa. Näin on siis. Tuolla juuri kuulin, että tuolla Myanmarissa on 600 000 rakhinea, joilla ei edes ole kansalaisuutta, tai Norsulurannikolla on 700 000 pakolaista Burkina Fasosta, joka on molemmat todella köyhiä maita, että suuria määriä liikkuu. Pakistanissa on jättimäisiä pakolaisleirejä. Joo. Kuinka kauan pakolaisleiri säilyy pakolaisleirinä, koska siitä tulee kaupunkia? Onko se kysymys siitä, että tavallaan niin kuin kulttuurisesta muistosta, vai onko kyse siitä, että... No Palestiinan kohdalla se on ihan juridinen, siis hallinnollinen kysymys, että pakolaisista huolehtii tai niiden asioita hoitaa YK on niin kuin palestiinalaispakolaisiin keskittynyt järjestö, ja vaikkapa pakolaisleireistä Jeninin pakolaisleiri, jossa mä oon enemmän viettänyt aikaa kuin muissa, niin sehän on pikkuinen aika tiivis kaupunki tai osa Jeninin kaupunkia, siis siellä Jeninin kaupungin sisällä oleva niin kuin leiri, joka on vähän huonokuntoisempi kaupungin osa kuin muu kaupunki. Ja siellä on sitten eri, niin kuin, eri säännöt tavallaan osittain kuin muualla Jeninissä, että on YK on ylläpitämät koulut niille pakolaisille ja sitten ymmärtääkseni joku toimeentulo jotain, ja se on niin kuin se on tosi hankala systeemi. Se on myös, että YK on tavallaan ottanut hoitaakseen sen, mitä Israelin pitäisi hoitaa, koska miehittävän valtion pitäisi huolehtia
niistä, keitä he miehittävät, mutta nyt tällä hetkellä maailmassa sitten ihan ymmärrettävistä syistä, koska ihmisiä halutaan pitää kuitenkin hengissä, niin on sitten monenlaisia järjestöjä ja avustajia, jotka huolehtii niistä velvollisuuksista, jotka Israel on jättänyt hoitamatta, mutta siellä palestiinalaisten kohdalla on paljon kaupunkeja, joissa elää 3 sukupolvessa ihmisiä pakolaistatuksella ilman kansalaisuutta. Ja monet ei kyllä unelmoikaan enää, että olisi jotain muuta. Se on aika erilainen näköala tähän globaaliin maailmaan. Mutta eikö silloin se voisi kuvitella se halu, mikä ihmisillä siinä tilanteessa on yksinkertaisesti jäädä siihen, missä on, ja sitten saada toinen status, olla joku muu kuin pakolainen. Toki saada status ja saada liikkumisvapaus niin, ja saada niin kuin ihmisoikeudet, tasa-arvo. Se on hämmentävää. Onko vielä joku kysymys täällä näin, mitä? Mikä on jäänyt käsittelemättä? Joo. Mikä on näiden pakolaisiin myönteisesti suhtautuvien valtioiden, niin kuin Ruotsin, ehkä USAankin osittain, perimmäinen motivaatio, minkä takia ne ottaa pakolaisia? Onko siitä heille jotain hyötyä vai onko se vain imagokysymys? Kyllähän niin kuin voi sanoa, että jos USA ei olisi ottanut siirtolaisia Euroopasta, niin mikä USA ei varmasti olisi tänä päivänä se, mitä se on. Ja kyllä myös voi ajatella, että niin kuin Ruotsin taloudellinen kukoistus on aika paljon ollut siirtolaistenkin ansiosta. Suomestahan 60-luvulla meni tehtaisiin töihin kymmeniä tuhansia ihmisiä. Et sekin pitää aina muistaa, että suomalaisetkin on ollut siirtolaisia. Et elintasopakolaisiahan suomalaiset oli, kun ne meni Ruotsiin. Et se on toki siis näin kylmästi sanoa, kyllähän se taloudellinen hyöty, mutta sitten me voidaan ajatella myös sitä kulttuurista ja kaikkea muuta tavallaan hyötyä. Mä en tiedä, itse ajattelisi sitä hyötynäkökulmasta, vaan ehkä enemmän juuri oikeudenmukaisuuden näkökulmasta ja myös sen, että se on mun mielestä, se ei ole vaan valtioiden, vaan se on me kaikkien ihmisten velvollisuus olla vieraanvaraisia. Ja mä näkisin ennen kaikkea sen velvollisuutena, vaikka sitä ei niin kuin nähdä, enkä niinkään ehkä pelkästään hyödyn näkökulmasta, mutta kyllähän se, ja hyötysana ehkä, mutta mä sanon, että kyllähän se rikastuttaa elämää, se kulttuurien ihmisten moninaisuus. Joo, ja mä väittäisin, että valtiot, jotka ottaa vastaan pakolaisia tällä hetkellä, niin ne ei varmaan tee sitä noin niin kuin, mä luulen, että imago on mun mielestä vaikea sana, että mä sanoisin kyllä mieluummin niin, että ne noudattaa niin kuin ihmisoikeuksien julistusta ja sen sellaisia suuria, korkeita niin kuin yhteisiä periaatteita, jotka on solmittu joskus. Mut se tavallaan tuossa tulee se, että ollaan menty siinä, missä jos ajatellaan niin kuin 60-70-80-luvulla, Ruotsihan oli ylpeä siitä. Ruotsi oli kansainvälisesti arvostettu nimenomaan siitä, että sillä oli avoimet ja etenkin poliittista vainoa pakenevien vastaanottamisessa. Mutta tänä päivänä kaivattaisiin valtiot, jotka on ylpeitä, että hei, me otetaan enemmän kuin kukaan muu. Nyt on mennyt se, että meillä on unkarit, jotka sanoo, että me ei oteta ketään ja on ylpeitä siitä. Toinen kysymys on sitten, että mitä näille pakolaisleirille sitten oikeastaan pitäisi tehdä, että pitäisikö niistä pikkuhiljaa muodostaa jonkinlaisia pienvaltioita, jotka sitten toimisivat itsenäisesti, ja vai mikä olisi, niin, en usko, jolla niin pystyttäisiin purkamaan? Niin, en usko, että mä en nyt tunne maailmanlaajuisesti pakolaisleirikysymystä, mutta palestinalaisten kohdalla niin en usko, että pakolaisleireillä asuvat palestinalaiset haluais omaa pikku leirivaltiota, että ne haluaisi joko palata niin kuin kotikonnuille, suvun omistamille alueille ja saada täydet kansalaisoikeudet siellä, missä on. Tai sitten sikäli, kun ne haluaa jäädä sinne maahan, mihin tämä leiri on perustettu, niin saada siellä yhtäläiset oikeudet ja mahdollisuuden liikkua yhteiskunnassa, minne haluaa. Et mulla oli
aika karu esimerkki Jordaniassa joitain vuosia sitten. Ystävä ajelutti ympäri kaupunkia ja sitten kertoi uskomattonta dataa Jordanian opiskeluprosenteista. Mä en enää muista, mutta se oli huikea prosentti, minkä se heitti, että kuinka iso osa niin kuin jordanialaisista on käynyt yliopistokoulutuksen, siis 90 jotain tai näin. Ja sitten mä mietin hetken, kun me oltiin just ajettu semmoisen satojen tuhansien palestiinalaispakolaisten leirin ohi, ja sitten mä, että laskiks sä nyt noi palestiinalaiset tähän mukaan? No en tietenkään. Niin sitten se käsitys niin kuin kulttuurista, jonka sisällä elää miljoona tai enemmän ihmisiä, joita ei lasketa joukkoon, niin se on niin kuin totta monessa maassa, mutta ei se ole millään tavalla kestävää, eikä se ole inhimillistä. Että en ajattele, että pitäisi ainakaan eristää omaksi valtiokseen, ei, kun ne on kuitenkin väliaikaisiksi luotu, enkä mä usko, että monetkaan haluaisi sitten. Jotkut varmaan haluaisi jäädä, ja monissahan on jo niin kuin hienojakin rakennuksia, mutta ei ne ole infrastruktuuriltaan mitenkä ne paikat, missä mä oon käynyt, niin mitään hirmuisen niin kuin unelmakaupunkeja. Mikä sitten olisi se ratkaisu? Yhtäläiset oikeudet, kansalaisoikeudet, joko saada jäädä sinne, missä on, ja rakentaa siellä elämäänsä samoilla oikeuksilla, tai sitten palata kotimaahansa, sikäli jos sinne voi palata, ja saada siellä oma kansalaisuutensa ja samat oikeudet kuin muillakin. Että sitä välitilaa ei pitäisi sallia sellaisena kuin se tänä päivänä sallitaan. Tämä on mun, en mä tiedä mitä oikeustieteen ammattilainen ei, asiaan sanoo. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä niin kuin sinä tässä, että musta tämä on, että ei voi lähteä, että ne olisi pysyvä ratkaisu, vaan kyse on niin kuin siitä, että miten niin kuin että ne ovat aina siellä pakolaisleirillä kuitenkin leirien asukkaita, vaikka siellä olisi kuinka tavallaan hyvät olot. Tietenkin se on parempi, että on paremmat olot kuin ihan kurjat olot, mutta kyse, että se ei ole tavallaan se elämänmuoto, vaan miten sitten tavallaan, siis lähtökohtaisesti, että kaikki on niin kuin tasa-arvoisia ihmisiä, joilla on yhtäläiset oikeudet, niin pitäisi olla se ehdoton lähtökohta, kun mietitään, mitä tehdä. Millä käytännön toimenpiteellä tämä saadaan aikaan sitten? Se on ilmeisesti se suuri kysymys. Sehän vaatii tietysti, se on se sama valtava poliittinen prosessi, mikä on käynnissä ja mikä jarruttaa jatkuvasti, on jarruttanut jo vuosikymmeniä, että eihän se ole yksi käytännöllinen asia, se on suuri poliittinen prosessi. Niin taloudellisesti se ei ole mikään ongelma. Mä sanoisin, että se on poliittinen kysymys. Tai ei ole poliittista tahtoa. Kyllä. Meillä on aikaa vielä yhteen ihan viimeiseen kysymykseen, jos jollakin on suuri tarve. Kaikki asiat tuli ilmeisesti tyhjentävästi käsiteltyä, sepä hämmästyttävä. Kiitoksia paljon. Se oli kiinnostavaa ja se oli vähän ahdistavaa, koska paljon riittää korjattavaa ja paljon riittää myös ajateltavaa, että asiat ei ole ollenkaan helppoja. Kiitos yleisölle ja ensi viikolla samaan aikaan sama paikka, toiset ihmiset. Kiitos.